No niin. Jeppe tässä, morjesta. Ollaan saatu juustolähettiläs sarja paketoitua ja ajeltu takaisin tänne Kuusamoon, niin ajattelin, että nyt olisi minun vuoro sitten kertoa vähän itsestäni ja näyttää talvisia Kuusamon maisemia. Pikkupojasta asti on viihtynyt erittäin hyvin luonnossa ja noin 10-vuotiaana sitten löysin harrastukseksi lumilautailun. Se oli mahtava harrastus siitäkin syystä, että siihen ei tarvinnut kuin pienen alamäen, vähän lunta ja pysty pisteleen menemään. Mutta ennen kaikkea oli ulkona ja luonnossa. Sitten noin 18-vuotiaana ammattikoulun jälkeen niin muutin Helsinkiin, koska Kuusamo rupesi tuntua pieneltä eikä ollut mieluisia töitä. Helsingissä asuessani niin harrastus pysyi aina mukana ja ikään kuin tuli lisää, tuli myös vähän varmuutta. Päädyin sitten kiertämään kilpailuja ja 25V kun voitin sitten matkan Balille Indonesiaan. 2 viikon matka kesti noin suunnilleen sitten 5 vuotta. Kyllä se lämmin oli kivaa, mutta kyllä tää kylmä Kuusamo on vaan se mun juttu. Ja minkä takia tuli sitten oltua Indonesiassa niin pitkään, niin oli halu oppia. Lautalajit on tosiaan ollut nuoresta pitäen lähellä sydäntä skeittaamisen ja lumilautailun merkeissä ja sit siihen luonnollisesti piti oppia myös surffaamaan. Ja Kuusamossa kun ei merta ole eikä aaltoja, niin niitä piti sitten lähteä vähän kauempaa hakemaan. Ja viiden vuoden asumisen jälkeen yrittäjyys rupesi kiinnostamaan ja myöskin ymmärsin sen, että ehkä oli oppinut jo tarpeeksi surffaamisesta, että voi ruveta sitten taas lähteä takaisin Kuusamoon ja kokeilla yrittämistä. Ja mikäpä tosiaan parempi paikka lähteä yrittämään kuin kotikonnuille ja tuttuun paikkaan, josta löytyy perhe ja ystävät. Että aina löytyy jeesiä sitten, mitä ikinä tuleekaan vastaan. Tässä päivän duunia ja aktiviteettien jälkeen mietiskeli, että harrastusten tärkeyttä ei kyllä missään nimessä pysty korostamaan liikaa. Omaa hyvinvoinninkin kannalta niin oli sitten 10 minuuttia tai pari tuntia päivässä ja mitä ikinä käy tekemässä, niin pääasia, että lähtee. Sitten jälkikäteen niin tulee aina hyvä fiilis. Ja mä näkisin, että yksi osa syy siihen, että minkä takia on Kuusamoa muuttanut takaisin, niin on myös se, että täällä on laajat harrastusmahdollisuudet ja pystyy tekemään mitä tahansa niin paljon kuin vaan mielikuvitusta riittää. Mut myös hyvä muistaa harrastusten ja töiden vastapainoksi, niin aina silloin tällöin vähän illan hämärtyessä niin herkutella hyvin ja palautella, niin jaksaa sitten seuraavana päivänä. Se on kuule tältä erää tässä. Pieni kurkistus meikäläisen veron taakse. Viimeisenä pikku vinkkinä. Näe, koe, tee ja tutustu. Näillä eväin. Nähdään juusto hyllylle.